Peli numero 72 ottelijat valmistautumisalueella. Päälle, ohi. Samalla lailla. Ottelun 73 ja 74 ottelijat valmistautumisalueelle. Hyvä synti. Hyvä. Hyvä. Nyt mennään ohi. Takasallintaa. Hyvä. Aika löysä toi, nyt lähdetään ohi. Lähde kunnolla. Kiinni vaan rauhassa haet. Ota kaveri tekee virheen. Joo, niin voit noista se seisoo ja ottaa nilkasta kiinni lähteä perusohitusta. Ne on nyt ylhäällä. Nyt kaveri jäkittää. Kättä kainaloa vaan kiinni. Nyt kaveri jäkittää. Vielä aukeaa. Nyt on auki. Viippi Aki. Minä vaankin hallinta, ei aukee. Hyvä. Hyvä. Siihen niin. Hyvä, ota sen pari triangelia kiinni. Jäty pisteeseen. Nopeasti Viippi Aki. Nyt voi olla siellä. Anna pisteitä. Puolitoista jäljellä, ollaan se koko päivä. Pidä se triangeli kiinni. Hyvä, voi väkevää kuristusta, pitää siinä. Aki 3 pistettä toppiolla. Joni, mennä selälle. Noin, hyvä. Nyt Hyvä. Nyt Aki käänny vaan. Käänny tuodiin. Minuutti on jäljellä. Ei jää. Aki ei jää kädestä vaan. Pura. Ei jää siihen Aki, ei jää. Purat vaan, ei jää siihen. Ei oo piukassakaan vielä. Ota siihen. Ei jää. Pura. Älä piiputa, Joni, Ei jää Aki. lamat yhteen. Kauastaan pura. Se väsyttää yrittää kurittaa. Hyvä, pidä triangeli koko ajan kiinni, älä sitä päästä irti. Sitten ota kickfurkulta, hyvä. Noniin. Ihan sama mitä kaveri tekee, pidät sit siinä. Älskytä auki. Puoli mintaa. Hyvä siitä auki, sit vaan käännyt tuotiin. 20 sekkaa Jouni. Aika nauriskele siinä. Käännyt tuotiin ohi. Aki kaveri johtaa 3-0. 15 sekkaa. Nyt pois siitä ja lukoot. 15 sekkaa jäljellä.
Et loppuun asti annat kaikkea, se ei jää siihen. Siitä vielä. Ei jää. Hyvä.